Biisi purkissa. Joo, Renny rupee nyt miksaus. Tää jekku on meidän siis toi fiittaja. Rytymuna fiittaja ja manageri. Artisti. Kato. Yks hyvä sinkku. No Jaanas vuorilla. Mä kysyn Kristiinalta. Hei, kiitos, hyvää viikonloppua. Kiitos, moikka moro. Mitä te teette? Moi. Mitä te teette? Mitä? Anteeksi. Meidän musiikkipäällikön arkea täällä. Ai ei onnistu, miten ei. Niin? Oli kyllä tosi lähellä. Oli Mikko. Tosi lähellä, joo. Hyppäät suorastaan penkille. Niin, hyppäät siitä. Kun se haluu sinne. Mä haluun. No niin. Miksi on se, kun mä haluun? Hei, mäkin tuun viereen. Oi joo! Sauli! Lähetä vaan. Sauli, lähetsä baariin? Lähet? Lähe. Näistä. Lähetä mitä sä Mä en kyllä lähde ton näköisen muijankaan mihinkään. Sauli! Sauli!